Hyvää iltapäivää kaikille. Nyt tähän kaikkien näiden kansallisten esitysten tilannekatsausten jälkeen niin on muutama sana sitten siitä, että miltä Suomi näyttää tuolta kansainvälisesti katsottuna, mutta mä myöskin olen yhdistänyt tähän esitykseen myös siitä hiukan sitä pohdiskelua siitä, että minkä takia kansainvälisesti halutaan seurata näitä eri maiden digitalisaatiokehitystä. Suomessahan tämä meidän aamupäivässä nähtiin hyvin, että tätä seurattiin nyt tämän Suomen uuden strategian seurannan näkökulmasta, niin että meillä on nyt pohjatietoa siitä, miten tämä strategia etenee. Ja nyt myöskin kansainvälisesti näillä eri toimijoilla on aika lailla samantapaiset, mutta kuitenkin omista toimintalähtökohdistaan liittyviä eroja siinä, että minkä takia näitä asioita halutaan seurata. Yleisesti ottaen tämmöiset isot kansainväliset toimijat, organisaatiot näkee, että tämä digitalisaatiokehitys on semmoinen tärkeä asia, jota he katsoo itse tärkeäksi seurata, mutta osa näistä organisaatioista hyvin vahvasti myöskin korostaa sitä, että ja koittaa tukea ja edistää sitä, että eri kansakunnat itse seuraisivat omaa kehitystään säännöllisesti ja pysyisivät siinä ajan tasalla. Ja syy, miksi tätä seurantaa tehdään, on tietysti se, että digitalisaatiolle on asetettu valtavan suuria odotuksia. Ei lähdetä niitä nyt kertaamaan, mutta varmasti tiedätte sen, että odotuksena on terveydenhuollon laadun, vaikuttavuuden, potilasturvallisuuden, palvelujärjestelmien kustannustehokkuuteen liittyviä odotuksia hyvinkin paljon. Ja sitten tietysti näitä odotuksia, jotka osittain, niin kuin tuossa aamupäivällä kuultiin, niin tulee sen kansalaisen uuden käyttäytymistavan kautta vaikutuksina tähän, mutta ihan niin kuin kansalainen tai ihmiset itse arvonakin, että heillä olisi uudenlainen mahdollisuus ja tapa voimaantua tässä oman omasta terveydestään huolehtimisessa. Mutta sitten myöskin nämä kansainväliset toimijat katsoo asioita tämmöisestä, myöskin tämmöisestä taloudellisesta näkökulmasta niin, että tämä digitalisaatiokehitys tuo mahdollisuuksia terveydenhuollon tietoteknologiakehitykselle ja tämmöisiä kasvun näkymiä, varsinkin Euroopan unioni ja Yhdysvallat on tyyppiesimerkkejä tahoista, joissa tämä nähdään myöskin hyvin tärkeänä asiana. Sosiaalihuollon digitalisaation kansainvälisestä seurannasta valitettavasti en tässä yhteydessä voi vielä puhua, koska Suomi on niin suuri edelläkävijä sosiaalihuollon digitalisaatiokehityksessä, että meillä ei ole oikeastaan vielä sitä globaalisti olemassa tämmöistä asiaa. Joskin se on nousemassa jo. Semmoisia seminaareja ja konferensseja, joissa tästä asioista puhutaan, on alkanut lisääntyvästi tulla, että ehkä siinäkin sitten. No niitä tahoja, jotka digitalisaatio seuraa terveydenhuollossa, on paljon. EU-komissio on tehnyt toistuvasti sekä perusterveydenhuollon että erikoissairaanhoidon kyselyjä. OECD on kehittänyt omaa tämmöistä benchmarking-projektiaan. WHO:ssa on säännöllistä seurantaa ollut jo hyvin pitkään. Sitten Pohjoismainen ministerineuvosto on myöskin tukenut tätä pohjoismaisten välistä seurantaa. Mä kerron hiukan niistä lisää. Mutta sen lisäksi tässä vaiheessa voi mainita myöskin sellaisia toimijoita, niin kuin Commonwealth Fund, jossa Suomi ei ole jäsenenä, jossa on systemaattista seurantaa ollut jo pidempään. Sitten organisaatioita kuten HIMSS, joka pääasiassa jäsenilleen tuottaa tämmöistä seurantatietoa. Ja sitten myöskin kansallinen ja kansainvälinen tilastoviranomainen Eurostatti on ottanut enemmän ja enemmän tämän tyyppisiä asioita omiin kyselyihinsä ja tietotuotteisiinsa mukaan. Mutta aloitetaan ensin siitä, mitä WHO tekee. WHO:ssa on vuonna 2005 hyväksytty sellainen päätöslauselma, jossa ollaan nähty, että kansakuntien kehityksessä e-health on asia, joka pitää ottaa agendalle. Ja sen lisäksi siellä on erikseen ollut päätöslauselma, jossa tämä standardisoiminen ja yhteentoimivuus on otettu agendalle. Ja koska siellä on tehty tällaiset poliittiset päätökset, siitä seuraa se, että he tarvitsevat työkaluja, joilla he seuraavat sitä, että miten nämä WHO-päätöslauselmat sitten toteutuu. Ja WHO on tämmöinen Global Observatory for e-Health,
joka on systemaattisesti seurannut niin kuin globaalisti tätä kehityskulkua, ja siellä on tehty useita kertoja tämmöisiä kansallisia kyselyjä. Ne menee jäsenmaille ja ne on maakohtaisia ne tiedot, että sinne tulee yksi lomake per maa, jossa niin kuin kuvataan sen maan tilanne. Ja 2015 on kerätty tämä tuorein tieto, mutta siitä ei ole vielä WHO tullut ulos näiden julkaisuillaan. Tämä on kuitenkin niin ison globaalin näkökulman asia, että siellä nämä asiat, jotka menee tämmöisellä indikaattoritasolla raportointiin, niin ne menee niin kuin näiden WHO:n aluetoimistojen osalta. Eli seurataan, miten Afrikka ja Etelä-Amerikka ja Aasia ja Eurooppa ja Pohjois-Amerikka kehittyy suhteessa toisiinsa. Ja sen takia en nyt kaivannut sieltä sitten niitä esimerkkejä tähän, mutta joka on kiinnostunut, kannattaa mennä. Mä olen kerännyt nyt kuitenkin tähän esitykseen, joka menee jakoon, niin näitä linkkejä, että se helpottaa sitten asiasta kiinnostuneiden työtä etsiessään näitä. Siellä on myös maakohtaiset raporttikuvaukset siitä, minkälainen on IHELT-kehitys eri maissa, ja se on ihan kiva, jos on uteliasta tietämään, mitä esimerkiksi Euroopan ulkopuolellakin on olemassa. WHO, OECD on sitten toinen, joka on hyvin, jossa on tehty tätä työtä sillä tavalla paljon, että siellä on nähty myöskin nämä tärkeät niin kuin palvelujärjestelmän muutosvoimaan liittyvät driverit ja sitten myöskin tämä taloudelliseen kehitykseen liittyvät driverit. Sehän on niin kuin taloudellisen kehittämisen ja yhteistyön organisaatio noin lähtökohtaisesti. Ja vuonna 2008 siellä käynnistettiin semmoinen yhteistyö, jossa päätettiin tehdä tämmöinen mittaristo, tämmöinen indikaattorit, eli tämmöinen model survey, jolla voidaan sitten vertailukelpoisesti seurata eri maissa tätä kehitystä. Ja tämä mallisurvey on valmistunut ja se on julkaistu, se löytyy ihan sieltä OECD:n verkkosivuilta. Ja nyt kun Suomessa oli näin pitkään tehty tätä kehitystyötä ja myöskin tämä pohjoismainen yhteistyö, tutkijaryhmät oli tehnyt jo työtään, josta kerron hetken päästä, niin tässä tämän OECD-mallikyselyssä niin siinä käytettiin paljon tätä suomalaista ja pohjoismaista asiantuntemusta siellä taustalla, kun se tehtiin, mutta toki sitten, kun palvelujärjestelmät on erilaisia, siellä oli vahvasti esimerkiksi Yhdysvallat mukana ja muut, niin sinne tuli sitten näitä mausteita, että se ei ole ihan copy-paste, mutta siellä suomalainen asiantuntijuus on vaikuttanut. Ja tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa, että siellä on joukko maita, jotka on tässä nyt listattu tuossa esityksessä tarkemmin, on ottaneet tämän model surveyn tämmöiseen pilottikäyttöönsä ja kokeilleet, että miten se toimii. Ja Suomessa, kun tehtiin tämä kartoitus, josta nyt aamupäivällä kaikki nämä tulokset raportointiin, niin sekä tähän lääkärikyselyyn, että sitten siihen e-karttakyselyyn, eli tähän levinneisyyskyselyyn, integroitiin nämä model surveyn kysymykset, joten Suomella on nyt käytössään se aineisto, ja pystytään sitten myöskin seuraavissa kyselyissä sitten ottamaan aina tämä OECD-näkökulma siinä mukaan. Valitettavasti nämä eri maat on tehneet näitä surveita ja niin kuin kansallisia raportteja samalla tavalla kuin Suomi on nyt tämän niin sanotun e-karttaraporttinsa julkaissut, niin ovat julkaisseet niitä näistä linkeistä, sitten pääsee eteenpäin ja löytää niitä raportteja, mutta sitä työtä, että olisi vedetty yhteen ja tehty yhteistä raporttia ja julkaistu, miltä näiden eri maiden tiedot yhdessä näyttää, niin ei ole vielä tehty. Siitä on tehty sormiharjoituksia viranomaistyössä, mutta niissä lukee for official use only niissä dokumenteissa, niin en niitä uskaltanut tuohon sitten niitä tuloksia leikata ja liimata. Se on vielä semmoista kokeiluasteella olevaa. EU:ssa on tämä EU:n e-health-politiikkahan on hyvin vanhaa. Siellä on ollut e-Europe-asiat jo, nämä ensimmäiset tämmöiset lauselmat jo 90-luvun lopussa, sitten oli I-2010-strategia, sitten on tämä, nyt tällä hetkellä on menossa tämä Digital Agenda for Europe ja Europe 2020 Initiative, jonka yhteydessä sitten on tehty e-Health Action Plan. Tämä on Action Planin toinen versio, se aikaisempi päättyi tuohon 2011. Ja sitten ennen kaikkea rajat ylittävän terveydenhuollon direktiivissä on pykälät, joissa kerrotaan siitä, että tämä e-health on
jäsenmaiden yhteistä asiaa, jonka pohjalta on perustettu tämmöinen e-health network, joka sitten edistää jäsenmaiden erityisesti rajan ylittävää terveydenhuoltoa. Ja EU:ssa on hyvin selvät terveydenhuollon palvelujärjestelmän poliittiset tavoitteet tässä takana. Siellä halutaan rakentaa tätä infrastruktuuria niin, että kun kerran rajat ylittävä terveydenhuolto on potilaille mahdollista, niin myöskin potilastiedon liikkuminen rajat yli sähköisesti olisi mahdollista. Ja siellä on samaan aikaan sitten nämä tämän tietoteknologia, niin kuin teollisuuden kehittämisen mahdollisuudet toisena asiana siellä pöydässä. No kun nämä asiat on siellä niin tärkeitä, niin siellä halutaan tietysti tietää, mikä on se kypsyysaste eri maiden tietojärjestelmissä, koska eihän ne voi sitten sen enempää kuin Suomessa aluetietojärjestelmätkään sitten toimia yhdessä, jos ei ole tarpeeksi kypsiä. Eli jos maassa ei ole sähköisiä potilasasiakirjoja eikä sähköisiä reseptejä, niin ei sen kanssa voida rajat ylittävää sähköistä terveydenhuoltoa sit viedä eteenpäin. Ja sen takia he haluaa EU:ssa seurata ja tietää sen, mikä on se tilanne. No, näistä syistä näitä kyselyjä on tehty. Ensimmäisenä siellä on tehty perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon osalta erikseen. Ja nämä perusterveydenhuollon kyselyt on lähtenyt perusterveydenhuollon lääkäreille. Ne ei ole mennyt organisaatioille, vaan suoraan lääkäreille ja tämmöisenä otoksina. Ja 2007 oli ensimmäinen ja 2013 on se tuorein. Ne on tehty kahteen kertaan. Ja jo siinä ensimmäisessä 2007 kyselyssä silloin Tanska, Hollanti, Suomi ja Ruotsi todettiin edeltäkävijämaiksi tässä perusterveydenhuollon digitalisaatiokehityksessä. Nyt sitten se tuorein 2013, josta näytän ehkä tässä muutamia kuviakin kohta, siinä oli mukana 31 maata, koska siinä oli EU-maiden lisäksi Kroatia, joka silloin ei ollut vielä liittynyt, ja Islanti, Norja ja Turkki. Ja siinä oli noin reilun 9000 lääkärin otos. Tietysti osassa maita se jää aika pieneksi silloin se otos. Mutta kuitenkin siinä oli kokonaisuudessaan nämä 6 parasta maata, oli Tanska, Espanja, Norja, Viro, Hollanti ja Suomi. Ja nämä maakohtaiset tulokset raportoitiin tämmöisinä komposiittiindikaattoreina erinäistä ulottuvuuksista. Ja siinä ei suoraan yksittäisiä niin kuin kokonaistuloksena laitettu näitä maita järjestykseen. Ja niissä oli ne komposiitit, mitä siinä oli, niin siellä oli Suomi oli 8 sähköisen potilaskertomuksen niin kuin käytössä ja sen niin kuin monipuolisuudessa. Ja sitten terveydenhuollon tietojen vaihdossa organisaatioiden välillä 4. Telehealth-asioissa 2. ja 14. tässä Personal Health Records, joka tässä käytännössä sisälsi kansalaisten sähköisen asioinnin näkökulman. Ja siinä 14. ja joka nyt tämän aamupäivänkin esitysten pohjalta on selvää, että se nyt on se alue, missä Suomi on niin kuin kaikkein eniten on mahdollisuuksia vielä kirjaa tässä näin. Ja esimerkiksi perusterveydenhuollon radiologian käyttö oli se, missä Suomi oli kaikissa asioissa ykkönen, jos sieltä jotain yksityiskohtia näyttää. Nämä kaikki kuvat on ihan copy-pastattu niistä raporteista, joiden kaikkien niin kuin nämä lähdetiedot ja linkit on näissä esityksissä, ja niitä voi mennä tarkemmin sieltä katsomaan. Ja eikä näistä nyt varmasti ihan nämä yksityiskohdat näistä kovin selkeästi siellä näykkään. Ja, mutta tästä voi nähdä sen, että nämä kaikkein yleisimpiä käytössä olevia asioita, siellä on ollut nämä laboratoriotulokset ja tämmöinen sähköiset sairaslomatodistukset, joka Suomessa tietysti on nyt jo käytössä, mutta ei silloin ollut, ja sitten on nämä lähetepalautejärjestelmät. Ja sitten minusta se, mikä tässä on yleisesti niin kuin kokonaisuudessa on, että täällä on aika paljon asioita, joissa on hyvin vähän vielä Euroopassa ollut niitä. Tämä on siis se 13 kysely. Ja tässä nyt on sitten tämä
terveydenhuollon tietojärjestelmien välisen tiedonvaihdon komposiittiindikaattori, jossa näkee sen, että jossa Suomi oli se neljäs siellä, niin näkee, että siellä on niin kuin paljon sellaisia maita, joissa sitten se on vielä ollut aika vähäistä, tämä organisaatioiden välinen tiedonvaihto. Tuossa 2013 tai 2012 tämä tieto on kerätty, se on julkaistu 2013. Sitten tässä on nyt sitten tämä sähköinen asiointi. Tästä nyt näkee ehkä vähän paremmin, minkälaisia asioita siellä on ollut. Esimerkiksi tämä mahdollisuus nähdä omia sairauskertomuksiaan ja, ja laboratoriovastausten näkeminen. Ja, ja siellä on do not have on niin kuin aika yleinen, se on tuo punainen tuossa tässä Eurooppa-tasolla vielä näissä palveluissa. Ja tämä on nyt sitten se sama, missä se Suomi oli se 14, niin, Euroopassa, Eurooppa-tilanne eri maiden suhteen tässä näissä kansalaisen sähköisen asioinnin palveluissa. Ja sieltä itse asiassa näkee ehkä tästä, että tässä ylipäänsä on ehkä enemmän tasaisempaakin tämä, että tätä ei oikeastaan hirvittävän paljon ole juuri missään muualla kuin Tanskassa, joka nyt sitten taas palautuu tuossa, kun katsotaan pohjoismaista tilannetta, niin uudestaan esille. No sitten erikoissairaanhoidon osalta on myöskin tehty kaksi kyselyä 2010 ja 2012 kerätyissä aineistoissa. Ja nämä on osoitettu sairaaloiden tietohallintojohtajille ja johtajille lääkäreille, eli tavallaan vastaa sitä meidän Suomessa tehtyä tietoteknologiakartoitusta noin metodisesti enemmän kuin suoraan se, mitä Suomessa on tehty terveyskeskuskyselynä tässä perusterveydenhuollossa. Ja niin siinä oli tämmöinen satunnaisosuus sairaaloita mukana 27 EU-maasta, Kroatiasta, Islannista ja Norjasta 2010. Ja niin silloin Suomi oli näissä EU:n keskitason yläpuolella näistä indikaattoreista tämmöistä on 11 kappaleessa 13, ja silloin oli parhaiten suoritu internetyhteyksissä näissä VAX-radiologiajärjestelmissä, laboratoriotiedonvaihdossa ja ohjeissa potilastiedon sähköisestä käsittelystä. Ja silloin oli suurin puute Suomessa sähköisen reseptin puute, joka on sittemmin korjaantunut, ja 2012 kyselyssä Suomi olikin sitten petrannut paljon tuloksiaan. Tämä toistettiin vertailukelpoisena sen aikaisemman kyselyn kanssa. Ja sille, ja tässä oli sit Suomi yksi parhaiten suoriutuneiden joukossa tässä 2012 kyselyssä näiden sairaaloiden osalta. Ja siinä oli kokonaistulokset myöskin niin, että siinä oli Tanska, Viro, Ruotsi ja Suomi. Ja nyt tällä Suomi oli sitten kaiken 13 mittarin osalta niin EU:n keskitason yläpuolella, ja laajakaistan käyttö, sähköinen resepti, lähete, palaute, järjestelmä, jossa on potilaskertomusintegraatio, oli niitä, joista oli saatu eniten niin kuin pisteitä. Siellä on tämän tyyppisillä kuvilla sitten on tätä vertailua tehty, jossa tässä on tuo katkoviiva on EU:n tilanne tässä 2012 kerätyssä 13 raportoidussa aineistossa. Sitten tuo keltaisempi yhtenäinen viiva on tuo Suomi 2010, ja sitten tuo tummempi on 2012. Ja nyt kun tässä nämä aineistot on ollut satunnaisotoksia sairaaloista, niin tässä tietysti niin kuin te nyt Suomen tuloksista näitte, niin Suomessa on paljon eroja eri sairaanhoitopiirien välillä asioissa, niin silloin jos tässä ei ole ihan sattunut samat sairaanhoitopiirit, niin osittain se, että tässä on tämmöistä vaihtelua, niin tulee siitä. Mutta tässä näkee myöskin, että hirvittävän isoa niin kuin digiloikkaa Suomessa ei enää tässä 2000
2010-2012 välillä on tullut, että muissa asioissa kuin sähköisen reseptit, se tietysti, joka tässä välissä otettiin käyttöön, että se on ollut tämmöistä tasaisempaa kehitystä. Siellä oli monella kiinnostavalla tavalla raportoitu niissä tuloksissa näitä kuvia, jossa tässä on tämä, että kuinka paljon sitä kehitystä on tapahtunut ja paljonko niitä järjestelmiä käytetään. Ja ne maat, jotka on tuolla puolella niin, ja korkealla, niin ne on sellaisia maita, joissa on tapahtunut paljon kehitystä ja joissa on sit käytetään myös paljon niitä järjestelmiä. Sitten taas ne maat, jotka on vain ylhäällä, mutta tännempänä, niin ne on sellaisia, joissa ei ole ollut, jotka on käyttää hyvin paljon, mutta jos ei ole tapahtunut isoa muutosta tässä 2010-2012 välillä. Ja tietysti sitten, jos on kovin täällä päässä, niin silloin ei ole tapahtunut, ei ole paljon mitään, eikä ole myöskään tapahtunut isoa muutosta sitten tässä välissä. Ja Suomi on siis tuolla näkyy, olisi pitänyt se ehkä vähän ympyröidä sieltä, että se löytyy sieltä, mutta se on siellä ylhäällä ja tuolla siitä näkee just tämän, mikä äskeisessäkin kuvassa oli se, että Suomi on hyvällä tasolla, mutta isoa niin kuin loikkaa tässä välissä ei ole tullut, että se on tämmöistä lievempää kehitystä. Ja tässä näkyy sitten tämä kehityskulku eri maiden osalta. Tämä on aika mielenkiintoinen kuva siinä hyvin, kun siellä on Malta kaikkein ylimpänä tuossa, missä on kaikkein eniten niin kuin muutosta, kun punainen on tämä 2010 tilanne ja 2012 tilanne on sitten se uudempi ja merkataan, niin siellä on niin kuin otettu, kun se on pieni maa, niin siellä on otettu kansalliset systeemit siinä välissä käyttöön, niin se on ollut aika niin pienessä maassa, niin siinä ei ole taida olla kysymys kuin yhdestä sairaalasta. Ei siinä ole pystytty tekemään digiloikka, mutta se mikä nyt on mielenkiintoista katsoa, että siellä on kuitenkin paljon sellaisia maita, joissa on ollut aika vähän tätä kehitystä, mutta joissa on nyt aika paljon tullut sitä sinistä pylvästä tonne, että ne on aika paljon tässä 2010 ja 2012 välillä pystyneet kirimään kiinni tässä tietoteknologiakehityksessä. Ja osassa niistä maista, jotka on niin kuin jo pitkälle kehittyneitä, niin se ei ole enää niin nopeata se kehitys, joka merkitsee sitä, että tämä alkaa tasoittua. Eli tässä aletaan päästä siihen, mitä EU:kin poliittisesti toivoo, että nämä maat, jotka, joilla on enemmän kirittävää, niin saa muita sitten kiinni. Ja tässä on nyt sitä, että tämmöisen komposiittiindikaattoreina tehty sitä, että paljonko on saatavilla ja käytössä näitä eri toimintoja. Ja jossa näkee sitten, minkälainen tämä eri maiden profiili näissä on. Ja tässä Suomi on tässä tuolla toisiksi ylimpänä näiden osalta. Toivottavasti saatte tuosta kuviosta selvää, että mikä näistä mitäkin on. Nämä nyt jää kaikki ne esityksessä saataville ja ne linkit, että mä luulen, että jos nämä kuvat on kovin kiinnostavia, niin kaikkein parhaiten saatte niistä irti, kun sitten katsotte esityksestä niitä isona sieltä screeniltänne rauhassa. Ja tässä on nyt tästä tiedon vaihdosta organisaatioiden välillä tämmöinen samanlainen kuvio kuin se aikaisempi kuvio, että siinä, että paljonko sitä on saatavilla ja paljonko sitä on käytössä. Ja siinähän niin kuin Suomi oli niitä parhaita tässä tiedonvaihdossa, niin siellähän Suomi on nyt tuolla aika ylhäällä, niin kuin just siellä, missä sitä on hyvin saatavilla ja sitä myöskin hyvin käytetään suhteessa näihin muihin maihin, vaikka me tuossa aamupäivällä kuultiinkin, että lääkäritkin toivoo, että sitä olisi paljon paremmin ja paremmin käytettävyyttä siihen vielä olemassa. Ja tässä on erilaisten näiden e-health-toiminnallisuuksien osalta tätä samanlaista kuviota piirretty. Sitten menen pohjoismaiseen benchmarking-työhön. Nämä oli siis näihin EU-kyselyjä ja EU-poliittisten tavoitteiden seurantaa.
Pohjoismainen ministerineuvosto myöskin on nähnyt tämän niin kuin pohjoismaisen yhteistyön hyvin tärkeänä, ja tässä on e-health-yhteistyöryhmä perustettu, ja sen alle tämmöinen tutkimusryhmä, joka on pohjoismaiseen vertailuun kehittänyt indikaattoreita. Siellä on julkaistu juuri aika tuoreena tämmöinen raportti, jonka linkit, joka on sähköisesti yleisesti saatavilla. Ja siellä on pohjoismaisesti tehty tämmöisiä samankaltaisia tämmöisiä hämähäkkikuvioita eri näkökulmista. Tässä on tästä saatavuudesta. Siitä en ehkä niinkään sano, mutta tästä pohjoismaisessa vertailussa sen näistä kuvioista voin kertoa niin kuin uutena asiana, mitä ei missään aikaisemmissa vertailuissa on ollut. Että tässä on ensimmäisen kerran joidenkin mittareiden osalta pystytty tekemään mittareita, jotka on tästä lokitiedosta ja tämmöisestä muunlaisista niin kuin kovasta datasta, toisenlaisesta datasta kuin kyselytutkimuksista, koska nämä kaikki aikaisemmat tutkimukset on kyselytutkimuksista. Ja se on ihan uusi tapa muodostaa tämmöisiä indikaattoreita, tämä lokitiedot. Näitä kuvioita on monenlaisia siellä raportissa, josta voidaan sitten nähdä. Siinä on, josta näkyy esimerkiksi, että Tanskassa on hyvin paljon käytetään, paljon sekä potilaat katsoo että lääkärit käyttää näitä sähköisiä välineitä, joissa potilastietoa välitetään ja katsotaan. Tässä on tämä PHR:n osalta, joka on myöskin Pohjoismaissa vielä kutistuneempaa. Käytettävyydestä ei ollut tietoa, ei ollut muista maista tietoa muuta kuin Islannista ja Suomesta, ja sitten Ruotsista oli joku yksittäinen tietopalkki, että siitä ei vielä saada paljon vertailua. Yhteenvetona voidaan todeta, että nämä kansainväliset toimijat pitää sosiaali- ja terveydenhuollon digitalisaatiokehityksen seurantaa hyvin tärkeänä, koska juuri sen takia, että sille asetetaan niin isoja odotuksia. Ja ensin alkuunhan tämä seuranta oli sellaista, että kysyttiin, että onko maassa käytössä sairaalassa internettiä ja onko olemassa sähköisiä potilasasiakirjoja. Ja silloin se ei niin kuin Suomen tai muiden pohjoismaiden tämmöisten digikehittyneempien maiden osalta tämä kansainvälinen ei ollut niin kiinnostavaa. Mutta nyt tilanne on sillä tavalla muuttunut, että tämä terveydenhuollon digitalisaatio on alkanut kehittyä hyvin nopeasti, globaalisti, ei pelkästään Euroopassa. Ja nämä isot toimijat on alkanut niin kuin hakea sitä, että löytyisi tämmöisiä EU-tasoja, jopa globaaleja arkkitehtuureja. Keskustellaan jo globaalista patient summarista, jolla potilas voisi yhteen toimivasti viedä tietojaan sit mukanaan muuallekin kuin Euroopan sisällä. Ja tilanne on nyt muuttunut, kun tämä digitalisaatio etenee niin, että nyt ollaan aivan uudenlaisessa pohjassa siinä, että voidaan alkaa tämmöistä maitten välistä vertaisoppimista tehdä ihan toisella tavalla. Ja myöskin tämä tutkimusyhteistyö, jossa voidaan ruveta tutkimaan sitä, että mitä tämä digitalisaatio vaikuttaa sen vaikuttavuuden arvioinnissa, niin sitä pystytään tekemään aivan uudella tavalla. Eli voitte nyt sitten tuosta kuvasta itse päätellä, että onko tuossa kuvassa nyt sitten tämmöinen potilasasiakas, joka sähköisesti lukee niitä potilaskertomuksia, vai onko tämä terveydenhuollon digitalisaation tutkija, joka ei raaskin lopettaa työtään, kun alkaa vihdoinkin selvitä se, että mitä nämä vaikutukset on. Eli jos nyt Suomesta vielä tähän ihan loppukuvana näyttää sen, niin tässä on tämä käyrä, jota me Hannelen kanssa ollaan käytetty erilaisissa yhteyksissä jo 10 vuotta. Jossa näkee, että silloin kun meillä on tämä valmius näihin asioihin, ei me voida silloin vielä tutkia vaikutuksia. Nyt Suomessa alkaa jo olla ja yhä enemmässä määrässä muita maita se tilanne se, että ollaan tässä, missä niin kuin, ne on jo pystyssä ja toimii ne järjestelmät, jolloin voidaan alkaa oikeasti tutkia sitä, että mitä ne vaikuttaa. Tämä on siitä hauska kuva, että mä käyttänyt tätä aika usein, ja joka kerta kun mä avaan tämän kuvan, niin mä joudun aina päivittämään sen. Älkää katsoko mun vanhoja dioja, koska mä joudun aina siirtämään noita nuolia tänne päin. Se on sinänsä ihan hauskaa työtä. Nytkin jouduin tuota kantadiaa siirtämään, kun se on julkisella sektorilla tämä potilasarkisto kokonaan käytössä. Niin, joo, eli kiitoksia. Ha ha.